Moi ja tervetuloa Rohkea elämä -podcastin pariin. Mä olen rohkeuskouluttaja Jevgeni Särki ja luvassa on taas puhetta rohkeudesta ja itsevarmuudesta. Mulla on täällä mun vieraana tänään Joona. Ja Joona on opiskellut viime aikoina paljon tämmöisiä sosiaalisia taitoja, rohkeustaitoja käytännön tilanteissa. Ja sä oot tullut kertomaan meille, että millaisia havaintoja sä oot tehnyt, mikä toimii, mikä ei toimi. Mimmonen ajattelu toimii paremmin, mimmonen toimii huonommin ja mikä on muutenkin niin kuin auttanut sua olemaan tavallaan sosiaalisesti itsevarma. Tervetuloa, magia, että tulit paikalle. Joo, niin, kiitos. Yes. Niin lähdetään taas jauhaa näistä ajatusmalleista ja sun omista huomioista. Haluatko Joona ensin vaikka niin kuin kertoa itsestäsi, että niin kuin, millainen historia sulla on, millainen nykytilanne, miten sä koet just ehkä ajan kanssa kehittyneessä näissä asioissa? Mä oon ennen ollut tosi ujo ja mulla on ollut sellaista sosiaalisten tilanteiden pelkoa, että joskus vuosia sitten niin semmoisetkin helpot asiat kuin kaupaskäynti on tuottanut vaikeuksia. Ja sitä huomaa, että se niin kuin itsestään helpottuu ajan kuluessa, kun elämässä joutuu kohtaamaan näitä tilanteita ja jossain vaiheessa siihen vaan tottuu. Mutta tietysti se on paljon helpompaa ja nopeampaa, kun sitä alkaa tietoisesti työstämään ja se on se, mitä mä oon nyt tehnyt viimeisen about vuoden aikana. Joo, mulla on toi sama kokemus, että sinänsähän niinku ujoushan vähenee just niinku iän myötä. Ja se ei johdu sinänsä siitä niinku vanhenemisesta mitenkään, vaan siitä, että elämän myötä joutuu väkisinkin tilanteisiin, mitkä on vähän haastavia, missä sä joudut ylittämään itses. Joudut väkisin semmoisiin vaikeisiin tilanteisiin ja opit niistä. Mutta just toi, mitä säkin sanoit, että kun sä lähdet tietoisesti kehittämään sitä itsevarmuutta ja sosiaalisia taitoja, niin se kehittyminen on tosi paljon nopeampaa. Haluatko sä jakaa vaikka tähän alkuun jonkun tämmöisen, en mä tiedä, ajatusmallin tai ajatuksen, jonka sä oot viime aikoina kokenut jotenkin hyödylliseksi? Mulla on itsellä ollut aika pitkään tämmöinen ajatus, ja mä kuvittelisin, että monella muullakin saattaa olla, että niinku sitä odottaa, että milloin tää pelko vaan loppuu, tai milloin sitten se uskalta tulee jostakin maagisesti. Ja yksi tosi iso oivallus elämässä on ollut se, että sitä ei tule koskaan tapahtumaan. Joo, mä saan ehkäkin siitä, mitä meinaat. Itellä oli ainakin niin kuin ennen sille, että kun tiesi olevansa ujo ja epävarma ja oli vaikea olla sosiaalisissa tilanteissa. Ja sitten mä aina mietin, että no millainen mä oon vaikkapa kuukauden päästä tai puolen vuoden päästä. Ja mä aina jotenkin ajattelin, että no mä oon jotenkin rohkeampi ja itsevarmempi ja mulla on parempi meininki. Ja sitten kun se aika kului, ja kuukauden päästä tai puolen vuoden päästä mä olin yhä edelleen ihan yhtä jumissa kuin mitä aina ennenkin. Koska mä en ollut tehnyt asialle mitään, niin tietenkään mitä ei ollut tapahtunut. Jep, toi on nimenomaan se juttu, että sit jos jää odottelemaan, että jotain tapahtuu, niin sit se tavallaan unohtuu se asioiden eteen tekeminen. Ja sit se johtaa just siihen, että huomaa yksi päivä, että okei, no et, eihän tässä ole mitään tapahtunut. Ja se on aika rankkaa välillä, koska sit tulee semmonen fiilis, tai voi tulla, että ehkä mä oon vaan niin kuin ihmisenä paska, tai musta on jotain vikaa. Just näin, ja joo, mä oon kans joskus ollut aika paljon noissa tämmöisissä itse-inhokeloissa, ja siinä ei edes ollut kyse siitä, että mä oisin oikeasti jotenkin niin kuin kokenut, tai halunnut ajatella, että mä oon paskatyyppi tai mitään, mutta mä koitin ehkä, että se motivoida itseäni sen kautta, että jos meitä on sillä, että Jevgeni, niin sä oot paskatyyppi, niin mä koitin tavallaan itseäni saada tekemään jotain sen eteen, että mä en olisi niin paskatyyppi. No joo, se voi auttaa, mutta se ei välttämättä ole se paras lähtökohta siihen hommaan kuitenkaan. Kyllä, ja niin kuin, mäkin haluan korostaa että nyt jälkeenpäin ajateltuna se ei ollut toimiva taktiikka, koska mitä huonompi fiilis sulle sitten tulee siitä, että sä sätit itseäs, niin sitä vaikeampaa sun on tavallaan lähteä tekemään. Koska niin kuin, miksi mä edes lähtisin tekemään jotain, kun mä epäonnistun kuitenkin, mä oon paska tyyppi, mitä mä edes niin kuin kuvittelen. Mm. Miten sä oot päässyt eteenpäin tuosta ajatuksesta sitten, että nyt sä ajattelet, että joskus tulevaisuudessa sä tulet olemaan parempi ja jotenkin toivot, että se tapahtuisi itsestään, niin oot sä nyt jotenkin todennut, että se ei tapahdu itsestään, että sun pitää tehdä käytännössä itse hommia sen eteen? Mä koen, että se on jatkuva prosessi. Että se ehkä vaatii, no riippuu ehkä ihmisestä. Mä oon vähän semmonen itsepäinen tyyppi, että mä en välttämättä opi heti kerrasta kaikkia asioita. Se on vaatinut semmosia muistutuksia aina välillä, että ja niin kuin välillä epäonnistumisia ja sitten niistä oppimista. Toi hyvä pointti, että niin kuin asiat tapahtuu aika hitaasti. Mä oon itse tässä niin kuin itsensä kehittämis niin kuin näissä kuvioissa ollut jo varmaan 10 vuotta. Ja
kaikki tämmöiset kirjat, mitä mä oon lukenut, kaikki blogitekstit, mitä mä oon lukenut, kaikkien ihmisten kanssa, mitä mä oon jutellut, ja kaikki on just korostanut siitä, että se tekeminen on tärkeetä. On tärkeetä, että sä haastat itseäs. Mutta kun siihen heitti, että sä tee mieli uskoa. Koska ihminen aina kumminkin tavallaan jotenkin toivoo, että ongelma poistuisi itsestään. Asiat tapahtuisi ilman, että mun pitää nähdä vaivaa niiden eteen. Ja jotenkin se on vaatinut vuosia ja vuosia aikaa, että mulle toistellaan sitten, että Jevgen, sun pitää tehdä asioita. Ja pikkuhiljaa on alkanut niin kuin uskomaan siihen. Joo, jos mulla on toi ihan sama kokemus ollut, että vaikka sen, niin kuin sen kerran kuulee, että okei, sä et odottelemalla niin kuin tuu paremmaksi, niin se kuitenkin pitää kuulla monta kertaa ja kokea ne tappiot useamman kerran, että se oikeasti iskostuu siihen kalloon ja sitten alkaa oikeasti tekee kovaa duunia sen eteen. Kyllä, sanotaan vielä kerran kuulijoille, että sä et odottelemalla tule paremmaksi. Ja tämä on tosi nihkeä ajatus, eikä tämä ole nyt mitään semmoista, että minäkin haluaisin kettuilla, mutta se on vaan se, mitä itse havainnut omassa elämässä. Odottelemalla ei tule paremmaksi. Pitää ottaa se toiminta omiin käsiin ja alkaa tekemään. Mutta mites Joona, jos mennään sitten oikein seuraavaan ajatusmalliin, minkä sä oot viime aikoina kokenut hyödylliseksi sosiaalisen tilanteiden tämmöisessä haltuun ottamisessa? Mä oon alkanut huomata entistä enemmän, miten iso vaikutus just omalla ajattelulla ja asenteella on omaan rohkeuteen ja sosiaalisissa taidoissa kehittymiseen. Mulla on viime aikoina ollut semmoinen ajatus, että mä saatan olla paljon rohkeampi kuin mitä mä kuvittelen, että mä oon. Mut sit mulla on semmosia blokkaavia ajatuksia tai niinku semmosia ajatuksia, jotka vähän niinku latistaa mua. Mä en tiedä, saat sä kiinni tästä? Mä todellakin saan kiinni, ja siis toi myös mun kokemus, että meissä lähtökohtaisesti kaikissa ihmisissä on about se sama potentiaali. Totta kai on vähän yksilöllisiä eroja, mutta lähtökohtaisesti, jos sä osaat puhua, jos sä tiedät, että niin kuin miten maailma suht koht toimii, sulla on ihan samanlainen kyky olla sosiaalisissa tilanteissa kuin myös niillä kaikkein rohkeimmilla ja itsevarmimmilla tyypeillä. Mutta sitten, koska meillä on tosi paljon kaikki noita niinku blokkaavia ajatuksia, mitä sä sanot, ja sitten kun niitä ajatuksia alkaa tulee, niitä ajatusmalleja niinku alkaa syntymään, niin ne latistaa se meidän kyvyn. Me tehdään käytännössä niistä tilanteista itsellemme tosi paljon vaikeampia sillä, että me niinku lätkitään tosi paljon sellaisia hidastavia ajatuksia niiden meidän luonnollisten kykyjen päälle. Joo. Ja tämä itse asiassa liittyy vähän tuohon edelliseen juttuun. Se on semmoinen tosi yleinen ajatus, mikä mulla on aika usein, on se, että mä en ole vielä tarpeeksi rohkea. Mä en ole valmis. Mun pitää odottaa, että musta tulee vähän rohkeampi, ja sitten mä voin tehdä tämän asian. Ja toi on just ehkä pahin, tai yksi pahimmista ajatuksista, mitä voi olla, koska se nimenomaan hidastaa sitä kehitystä. Koska ainoa tapa, miten voi kehittyä, on se, että tekee ne asiat nyt, koska odottamalla ei tosiaan pääse mihinkään. Just näin, ja toi pätee ihan kaikkeen elämässä. Mä huomaan itse, mä oon yrittäjä, mä oon oma pieni yritys. Ja bisneksessä koko aika, kun pitäisi tehdä jotain tietysti vähän pelottavaa, mutta koska sä et vielä oikein uskalla, niin sä alat keksiä semmosia, että no mun pitää lukea vielä yksi kirja tästä aiheesta. Mun pitää tutustua vielä johonkin tyyppiin, joka voi vähän neuvoa mua. Mun pitää vielä jotain, jotta mä voisin myöhemmin jotain muuta. Eli tavallaan asettaa itselleen tommosia, tietysti, keksimällä keksittyjä ehtoja, joilla ei ole mitään tekemistä todellisuuden kanssa. Ja siitä, että tuommoista tekee, niin huomaa just, että on vaan niinku pelottavan asian äärellä. Ja okei, kun sä sanoit, että sulla on toi niinku ajatus, että sun pitäisi olla jotenkin rohkeampia, jotta sä uskaltaisit tehdä, niin miten sä oot siitä niinku päässyt eteenpäin tuosta ajatuksesta? Miten sä oot saanut itsesi tekemään? Jos mun pitää vähän miettiä tätä, aika pahan pistit. Usein mua on auttanut joku semmoinen niin ulkoinen motivaattori. Esim. Joku kaveriporukka tai yksikin kaveri. Joku semmoinen tilanne, missä tuntuu, että on vähän niin kuin pakko. Ei silleen niin kuin nihkeällä tavalla, vaan silleen, että okei, nyt mä en voi niin kuin paeta tästä tilanteesta. Just joku kavereiden semmoinen pieni painostus tai kannustus. Se voi kokea vähän eri tavalla, että onko se kumpaa. Mutta se vie tosi pitkälle, mä oon huomannut. Koska sitä, jos sä oot yksikseen, sinä keksit kaikki tekosyitä, jotka just ei välttämättä perustu mihinkään todelliseen. Mut sit sun kaverit, jos ne on mukana, niin ne ei usko sun tekosyitä. Ne on silleen, että ei toi ei kyllä nyt käy, että nyt sä teet tämän jutun. Kyllä, toi on munkin mielestä ihan niinku ehkä tehokkain oikeasti taktiikka. Sekä näissä sosiaalisissa jutuissa, että just niinku mitä mainitsin äsken bisneksessä, kaikessa, että se kavereiden vastuutus. Ja mä oon ite esim. Niin jotenkin laiska ja se mä tiedän, että sä haluton kaveri tekemään asioita,
Ja mä oon oppinut vuosien myötä, että mä en saa itse itteeni liikkeelle, ellei mulla se niin kuin joku pelote siinä. Ja me ollaan viety se niin kuin omassa tämmöisessä porukassa niinkin pitkälle, että jos mulla on vaikka joku haaste, niin mä sitoudun siihen haasteeseen, että mä sanon niille frendeille, että jos mä en vaikka tämän viikon aikana tee tätä, niin tietysti mä maksan kaikille 50. Ja koska mä en halua maksaa siitä, niin mulla on se pelote, että mulla on vähän niin kuin pakko tehdä. Eli tälle vähän niin kuin puijataan systeemiä. Saadaan niin kuin se systeemi vähän niin kuin tukemaan sitä meidän onnistumista. Joo, ja mä oon kokenut sitä vaikka yrittää simuloida itse, jos on ihan yksikseen. Mä kerron tämän jutun aina kaikille, koska mä oon niin ylpeä siitä, mutta tosiaan about vuosi sitten niin hyppäsin bensin ekaa kertaa. Itse asiassa siinä on ollut useampikin semmoinen motivaattori. Ensimmäinen oli se, että se oli niin halpaa, että musta tuntui, että mä en voi olla tekemättä tätä. Koska normaalisti sehän on tosi kallista, mä sain sen halvalla. Ja siinä on se hetki, kun sä oot siellä ylhäällä ja sä et yhtään haluaisi tehdä sitä. Ja sit se työntekijä sanoo sulle, että okei, mä lasken 3 ja sit sä hyppäät. Sit se laskee 3 ja sä hyppäät. Se on semmoinen tilanne, että susta tuntuu, että sä et voi paeta siitä tilanteesta. Vaikka oikeasti tietysti, jos sulla oikeasti iskee paniikki, niin sä voit sanoa, että en mä halua tehdä sitä ja laskee sut alas. Mutta jos se työntekijä sanoo sulle silleen, että okei, hyppää nyt jos uskallat, että jos et uskalla, niin me viedään sut alas. Niin siinä tulee tavallaan se mahis, että nyt mä pääsen pois tästä. Kyllä, eli käytännössä jos se tarjoaisi sulle se helpon poispääsyn, sä tarttuisit siihen. Mutta jos sitä helppoa poispääsyä ei oo, niin sit sä just niinku tavallaan tuut suorittaneeksi sen. Joo, just se. Et mä oon kokenut, että just semmoiset tilanteet, mistä pääsee pois helposti, niin ne on semmosia, jotka on kaikkein vaikeampia, koska sulla on aina niitä tekosyitä, että miksi sun ei pitäisi tehdä jotain asiaa. Mutta sit kun sä voit oikeasti toteuttaa ne, niin se on kaikkein vaikeinta. Kyllä, ja toi jännä, kun sä mainitsin, että noi tekosyyt, mä muistan aina ennen, kun mä itse keksin tekosyitä, sit tiedätkö, mä tiesin, että ne on tekosyitä. Mä tiesin, että ne on keksimällä keksittyjä, mä tiesin, että mä voisin tehdä niistä huolimatta, mutta koska mä en halunnut tehdä, niin mä olin tosi halukas tarttumaan niihin syihin. Ja siitä oli just, tiedätkö, tosi kiusallista, jos jälkeenpäin joku niin kuin kysyi siitä, että et sä olisi oikeasti muka voinut tehdä sitä. Jos mä koitin selitellä, että kun mulla tuli tämmönen mieleen. Ja mä tavallaan tiesin, että mä selittelen. Niin siinä mielessä just se niin kuin kavereiden tuki ja semmonen on tosi tärkeä, koska en mä halua joutua selittelemään niin kuin mun kavereille. Joo, jos aika nolo. Mutta tähän pätee siis moneen muuhunkin elämäosa-alueeseen kuin rohkeuteen. Esimerkiksi jos tosi usein keksii tekosyitä, että miksi pitäisi ostaa jotain suklaata tai mässyä tai jotain tollaista. Sä olet, että joo, voisin ostaa oikeat ruokaa, mutta mä haluan syödä nyt heti. Tai ei se, mulla riittää, niin kuin, mä oon laskenut kalorit, että kyllä mä voin syödä tämän yhden suklaapatukan. Joo, kyllä. Itsellä olisi, mä oon tehnyt tänään pitkän ja kovan työpäivän. Mä voin palkita itteni tällä literän jäätelöllä. Tai mä en oo syönyt jäätelöä ainakaan viikkoon. Nyt mä voin syödä. Ja niin kuin, ihminen on siis semmoinen olento, että se on tosi hyvä puijaamaan itseään. Ja ei se sinänsä niin kuin mitään vikaa, mutta se kannattaa vaan tiedostaa. Että itse ei tulisi puijanneeksi niissä asioissa, joissa oikeasti haluaa kehittyä. Että kannattaa niin kuin ottaa itseään kohtaan just vähän semmoinen, että sä tyly asenne jossain määrin. Että niin kuin, don't bullshit me. Ja vaikka semmoista tulee totta kai helposti ehkä vähän niin kuin nihkeä fiilis, että on niin kuin tiukka itseään kohtaan. Niin ne on ehkä näitä asioita, mistä sit kiittää itseään jälkeenpäin. Joo, todellakin. Tässä nyt vähän katsoa se mun alkuperäinen pointti, joka oli se, että sä voit itse simuloida sitä painetta. Niin tosiaan se tuli siitä bensihypystä, mä sain semmoisen idean, että mä voin itse laskea 3 ja pakottaa tavallaan sillä tavalla itteni tekemään asioita. Mä oon käyttänyt tuota taktiikkaa ja huomannut, että se toimii monessa tilanteessa, jos mun pitää mennä puhumaan jollekin, tai no pitää ja pitää, jos mä haluan puhua jollekin tuntemattomalle ihmiselle, niin siinä on usein sellainen, että en mä nyt uskalla, että vitsi, kauhean semmoinen jännitys tulee, lähestymispelko. Niin sit sä oot siinä vaan silleen, että okei, mä lasken 3 ja sit mä teen sen. Mä huomaan, että se auttaa jostain syystä, niin vaikka se on ite tavallaan, sä ite teet sen itsellesi. Kyllä, tää mulla tulee tosta mieleen. Mä en tiedä, onko sitä ihan sama juttu, mutta mikä itsellä toimii. Se me tavallaan valmiiksi pulaan hankkiutuminen. Eli kuvitellaan just, että niinku, no jos se bileissä joku tyyppi, jolle mä haluaisin mennä juttelemaan, mutta mä en uskalla. Niin mä sitten, että se jotenkin väkisin, just vaikka niinku tommosen 3 sekunnin tempun avulla, menen juttelemaan. Saan just niinku sanottu silleen, että hei moi, mikä meininki. Ja sit kun siinä vaiheessa mä oon jo siinä tilanteessa, mä en voi enää perääntyä. Kun mä oon aloittanut sen jo, niin mun on pakko hoitaa se loppuun. Ja sama juttu, jos mä oon vaikka niinku menossa, sanotaan mä menen pitämään puhekeikkaa. Ja mä oon ihan kauhuissani siitä. Mut koska mä oon jo sopinut sen mun työnantajan kanssa, että mä menen sinne. Mun on pakko mennä. Mulla ei oo enää niinku perääntymisen mahdollisuutta.
Eli mä usein tietoisesti luon itselleni tilanteita, missä ei ole enää sitä mahdollisuutta lähteä mitenkään pakoon. Ja siitä on vaan pakko selvitä. Joo, toi on tosi hyvä. Just toi puheen pitäminen on tosi hyvä esimerkki, koska mä pidän itseäni, no mä en tiedä, onko mä hyvä puhuja. Se ehkä vaatii vielä kehitystä, mutta rohkeusmielessä niin se ei mulle ole enää ongelma. Ja se johtuu just siitä, että usein puheet, niiden pitäminen sovitaan etukäteen. Että sä oot niinku aikaisemmin jo sopinut, että okei, mä pidän tämän puheen. Niin siinä vaiheessa et vaan voi perääntyä enää. Joten se tekee sen tietysti myös tosi helpoksi. Sulla tulee ne pelkoreaktiot siinä. Tai semmoinen jännitys ja ehkä kädet vähän tärisee ja hikoilee ja sydän hakkaa. Mutta kun sä et pääse pois siitä, niin sun on vaan pakko tehdä se ja se niinku helpottaa asioita. Kyllä, ja itse asiassa tästä voidaankin sopivasti palata siihen, tiedätkö, ihan ensimmäiseen pointtiin, että monet ihmiset on tavallaan rohkeampia kuin mitä ajattelee olevansa, koska mä oon kokenut siis sekä vaikka niin kuin, mitä tulee puhumiseen, esiintymiseen, ihmisten kanssa juttelemiseen, ne asiat on paljon pelottavampia etukäteen. Sitä etukäteen aina maalailee semmoisia kauhukuvia, että en mä selviä, mä sanon jotain tosi noloa, mä teen jotain tosi tyhmää. Sitten kun se ihmisen laittaa siihen tilanteeseen, niin se selviää siitä yllättävän hyvin. Mä kun esimerkiksi vaikka pidän näitä itsevarmuutta, kursseja. Ja siellä on kaikki tehdä tämmöisiä harjoituksia. Esimerkiksi loppukohde mä teen usein tämmöisen impro-puheharjoituksen. Eli otetaan ihan yhtäkkiä vaan ihmisiä ylös penkistä, laitetaan ne luokan eteen ja sit mä sanon, että vaikkapa puoli minuuttia tai minuutti pidä puhe. Sitten mä heitän jonkun ihan yllättävän aiheen, että puhu minuutin ajan päärynästä. Ja arvaa mitä siis, kun ne ihmiset selvii siitä loistavasti. Ja sit kun niiltä jälkeenpäin kysyy, että no oisit sä uskonut, että sä selviit tosta. No en todellakaan. Eli tavallaan meissä on tosi paljon kykyjä, kun me vaan pakotetaan itsemme käyttämään niitä. Joo, siis mä koen, että rohkeus on loppujen lopuksi sitä, että kokee olevansa rohkea. Ehkä vähän tämmönen paradoksaalinen ajatus, mutta mä oon huomannut, että se on totta. Että se, mikä oikeasti estää tekemästä asioita, on se ajatus, että ei pysty. Sitten kun luottaa siihen, että pystyy, niin pelottavatkin asiat muuttuu vähän helpommiksi. Siis ton huomaa, tiedätkö, tosi hyvin tässä niin kuin yrittäjäporukoissa, kun hengaa. Tämä kuulostaa vähän pahalta, mutta monet mun tuntemista kaikkein menestyneimmistä yrittäjistä ja bisnesmiehistä on niitä kaikkein pahimpia, tiedätkö, tyhjäpäitä. Eli ne on vaan jotenkin, niin kuin, ne ei pysähdy ajattelemaan, että no uskallaks mä tehdä vai enkö. Vaan ne vaan silleen jotenkin menee jäätävässä vauhtisokeudessa eteenpäin, vaan lätkii sinne tänne, tekee hommia. Ja niiden, tiedätkö, ura menee valtavaa vauhtia eteenpäin. Että jotenkin ne ei jää niinku velloisia ajatuksia, että onko mä tarpeeksi hyvä, vaan ne vaan tekee jotain, vähän lätkäsee sinne päin. Ja hommat skulaa. Niin se hieno asia tuossa on se, että jos vaan tekee asioita, niin se ei haittaa, jos välillä epäonnistuu, koska silti etenet paljon nopeammin kuin ne, jotka ei tee mitään tai tekee paljon vähemmän. Toi on tosi tärkeä pointti. Ja lopulta niinku, se on tosi jännä, että meissä ihmisissä on se ajatus aina ennakkoon, että me tullaan jotenkin tosi isolla todennäköisyydellä epäonnistumaan. Koska isoin todennäköisyys on nimenomaan tehdä hyvin tai jotenkuten hyvin. Ja se, että tekee tosi huonosti, se mahdollisuus on olemassa joo, mutta kun se ei ole kauhean todennäköinen. Ja jos katsoo, niin kuin, kuka tahansa voi katsoa niin kuin ympärilleen, miten muut ihmiset toimii. Useimmat ihmiset onnistuu useimmissa tilanteissa. Ja sitten kun vielä, niin kuin mä itse vaikka tiedän tämän työn kautta, että useimpi ihmisiä hirvittää valtaosan ajasta, ja ne onnistuu siitä huolimatta, niin siitä voi päätellä, että niin kuin onnistuminen on se kaikkein todennäköisin lopputulema. Joo, tuohon varmaan vaikuttaa myös aika paljon se, että kuinka korkea sun rima on sen suhteen, että miten sä pidät onnistumisena. Koska jos on kauhean perfektionisti, niin sit kokee, että kaiken pitää olla täydellistä ja se haittaa sitä asian tekemistä. Mä oon itse huomannut, että jos vähän onnistuu laskemaan sitä rimaa, niin asiat muuttuu helpommiksi. Varsinkin jos tekee jotain sellaista asiaa, jota ei ole tehnyt kauheasti elämänsä aikana, niin ei siinä voi olettaa, että aina suoritus täydellisesti, vaan se kehittyminen vaatii just sitä, että tekee sitä ensin tosi paljon. Joo, ja siis niin kuin, toihan on jopa niin kuin, tosi epälooginen ajatus, että me oltaisiin hyviä jossain, mitä me ei olla tehty. Ja toi on jännä, kun sä mainitsit ton perfektionismin. Me puhuttiin Joonan kanssa tämän lähetyksen alkuun, puhuttiin niin kuin, loogisuudesta. Että mikä on tavallaan loogista. Ja moni perfektionistihan perustelee omaa täydellisyyden tavoitteluaan sillä, että on loogista tavoitella niin kuin, hyvää työn jälkeä. Kannattaa tehdä mahdollisimman hyvin. Mutta mun mielestä se on uskomattoman epäloogista tavoitella täydellisyyttä, jos se täydellisyyden tavoittelu estää sua kokonaan toimimasta. Että on paljon loogisempaa vaan niinku just lätkiä jotenkin sinne päin, edes yrittää tehdä jotenkuten ja saada edes jonkinlaisia tuloksia, kuin olla saamatta mitään tuloksia. Joo, logiikkahan on silleen vähän
semmoinen kaksiteräinen miekka. Et sillä voi oikeastaan todistaa mitä vaan, riippuen siitä, mikä sun lähtöoletus on. Mä luulen, että se ajatus siinä perfektionistin ajatuksen taustalla on se, että on ihmisiä, jotka vaan syntyy tosi hyvinä, ja sitten on semmoisia, jotka ei synny hyvinä. Ja pitäisi olla sellainen ihminen, joka on luonnostaan tosi hyvä, ja sitten tehdä asioita täydellisesti, mutta ei se vaan oikein toimi silleen. Et kaikki vaatii, kaikkien pitää harjoitella, jos ne haluaa olla hyviä jossain. Just näin, ja monestihan kun me katsotaan, että joku muu on hyvä jossain, me nähdään vaan se suoritus. Me nähdään vaan se, tiedätkö, huippukohta. Me ei nähdä sitä valtavaa määrää duunia ja epäonnistumisia, mitä tavallaan se taakse kätkeytyy. Joo, nimenomaan just toi, että sit nyt varsinkin kun on kaikki somet ja muut, siellä näkee, kun miten muut ihmiset onnistuu kaikessa ja itse vaan epäonnistuu, niin se on lannistavaa, jos ei näe sitä työtä, mitä kaikki muut on tehnyt sen eteen. Just näin, ja sitten tässä on vielä tämmönen, tällä on joku nimityski tällä ajatusharhalla, mä en muista mikä se on, mutta se on semmonen, että ihminen helposti aliarvioi muiden työn määrän ja yliarvioi oman. Eli käytännössä tämä meinaa sitä, että jos sä nyt Joona oot jotenkin tosi itsevarma ja rohkea, niin mä ajattelen, että joo, sä oot saavuttanut ton helposti, kun sä oot niin älykäs ja kyvykäs ja niin, kun sulta vaan sujuu hommat. Ja sitten kun mä mietin itseäni, niin mä alan miettiä, että joo, mun pitää nähdä kauhean määrä vaivaa ja se on pelottavaa ja vaikeeta. Eli tietysti me ihmiset jotenkin ajatellaan, että muilla on helpompaa, mutta ei muilla ole helpompaa. Useimmilla ihmisillä on hemmetin vaikeeta. Okei, ja vielä yksi ajatus, mitä tuli mieleen, mitä puhuttiin tuossa vähän aiemminkin, eli tämä aiempien positiivisten kokemusten merkitys. Me puhuttiin Joonan kanssa siis siitä, että ihminen, jolla on paljon aiempi positiivisia kokemuksia, niin sehän luottaa helpommin, että myös jatkossa se saa hyviä tuloksia. Ja sitten, jos on aiemmin paljon negatiivisia kokemuksia, niin kuin just ujoilla epävarmoilla ihmisillä usein nuoruudestaan on, niin ajattelee helposti, että jatkossakin tulee kokemaan vaan huonoja asioita. Niin mikä sun kokemus niin kuin tästä jutusta on? Niin toihan liittyy siihen aikaisempaan pointtiin, että siihen ajatukseen, mikä perfektionisteilla on, että jotkut vaan syntyy paremmiksi, jotkut huonommiksi. Jos on vaan huonoja kokemuksia ollut menneisyydessä, niin se on tosi helppo ajatella, että tulevaisuudessakin on mahdotonta saada hyviä kokemuksia, ja se on se, mikä vaikeuttaa. Tämä mun oma kokemus on just toi, että mä tosi pitkään ajattelin, että mä oon vaan jotenkin huonompi kuin muut ihmiset, ja että mun ei ole mahdollista edes saavuttaa kaikkia niitä samoja juttuja, mitä jotkut ehkä rohkeimmat ja sosiaalisesti kyvykkäimmät ihmiset saavuttaa. Ja tälleen jälkikäteen ajateltuna, niin se on varmaan hidastanut mua aika paljon. Eli siitä tavallaan niin kuin etukäteen vähän jo niin kuin lannistaa itse itsensä. Että mun ei ole vaan mahdollista olla yhtä hyvä kuin noi muut. Ja jotenkin itsellä on just se kokemus, että varsinkin nuorena, kun oli lähinnä niitä huonoja kokemuksia, epäonnistumisia, ja sitten vielä muisti helposti vaan ne huonot kokemukset ja unohti hyvät, niin se, mikä on itsellä auttanut, että mä aloin kirjaamaan ylös kaikki hyviä kokemuksia, kaikki onnistumisia, ihan pieniäkin juttuja, että jos mä oon vaikka onnistunut, mä tiedän, moikkaamaan bussikuskia, niin mä laitan sen niinku ylös listaan, moikkasin tänään bussikuskia. Sitten kun mä moikkasin myös naapuria, mä laitan, että moikkasin myös naapuria. Ja sitten kun mulla tulee myöhemmin, mä tiedän, se heikko hetki, kun mä oon sille Jevgeni, niin sä oot ihan kyvyt, on ihan paska jätkä, että mitä sä edes kuvittelet, niin mä kaivasin mun listan esiin, ja mä katsoin, että hei, no tälläkin viikolla mä oon uskaltanut moikata bussikuskia, moikata naapuria, soittaa puheluun, moikata kaupan tätiä. Eli tavallaan kun mulla on se lista, niin mä en voi enää velloa, tiedätkö, siinä omassa niin kuin itsesäälin ja huonouden tunteessa, koska mulla on konkreettinen todiste, että mä oon ennenkin onnistunut. Ja toi on tosi hyvä idea, mun pitäisi ehkä itsekin tehdä tommonen lista. Mut siis joo, mä oon tuon sama asia huomannut, että jos ottaa jos huomioi ne pienetkin onnistumiset, niin se helposti johtaa semmoiseen ylöspäin spiraaliin. Että kun niitä alkaa kertyä pieniäkin hyviä kokemuksia, niin sit se vaan niinku muuttuu paremmaksi ja paremmaksi, niin tulee enemmän ja enemmän ja isompia ja isompia. Just näin, ja tämähän on niin kuin kaikkein magenta tässä niin kuin itsensä kehittämisessä, itsevarmuuden kehittämisessä, että se vaan kiihtyy koko aika. Alussa se uuden oppiminen on tosi hidasta, koska kaikki on jotenkin niin vaikeeta ja niin kuin ne ensimmäisten onnistumisen saamiset niin kuin vaatii aika paljon. Mutta mitä enemmän sä saat onnistumisia, mitä enemmän kokemusta sulle tulee, niin kaikki vaan nopeutuu, kiihtyy, helpottuu ja yhtäkkiä kaikki vaan tuntuu uskomattoman helpolta. Ja se on niin kuin tosi mageeta ollut. Kyllä. Ja toi ehkä osaltaan aiheuttaa sen illuusion, että muut on jotenkin syntynyt rohkeammiksi tai sosiaalisesti paremmiksi. Niillä on ehkä ollut aikaisemmin niiden elämässä tommosia positiivisia kokemuksia, ja sitten ne on vaan lähtenyt siitä ylöspäin.
sitten kun katsoo sitä, jos on itse vähän jäljessä, sanotaan näin, niin sitä on helppo katsoa silleen, että okei, no miten mun olisi mahdollista päästä tuonne, kun mulla ei ollut yhtään hyviä kokemuksia. Siis toihan niin kuin toi loistava pointti, ja tässä tietysti usein kun puhutaan näistä temperamenttieroista, monesti ujot ihmiset kokee, että koska he ovat temperamentiltaan vetäytyviä, heistä ei voi edes tulla rohkeita. Mutta kun se ei mene silleen, vaan se on sitä, että niinku, tämmöiset ulospäin suuntautuneet temperamentit, nehän jo pikkulapsena alkaa kasvattaa sitä välimatkaa niihin vetäytyviin. Että vaikka niinku, pikkulapsi, joka on tämmöinen ulospäin suuntautunut, se menee sosiaalisiin tilanteisiin, sen on alussa helpompi olla niissä, joten se saa enemmän hyviä kokemuksia, joten se oppii, että hei, sosiaaliset tilanteet on tosi jees, mä haluan uudestaan. Kun taas se vetäytyvä lapsi siinä alussa saa vähän ehkä vaikeita kokemuksia, se on vaikeampi olla, se oppii, että sosiaaliset tilanteet on jotenkin uhkaavia ja vaikeita, en mä halua mennä sosiaalisiin tilanteisiin, kun ei ole kivaa. Ja sitten se ulospäin suuntautunut lapsi taas saa yhä enemmän, yhä parempia kokemuksia, enemmän. Tätä jatkuu monta vuotta. Ja koko aika se tavallaan välimatka siihen vetäytyvään lapseen kasvaa. Joten siinä vaiheessa, kun me ollaan, en mä tiedä, teinejä, 15-vuotiaita, ja sen takia jotkut on niin uskomattoman niin kuin taitavia, heittää sujuvaa läppää, on kaikissa kaveriporkoissa, harrastaa kaikenlaista, on suosittuja, kun taas ne vetäytyvät on vasta niin kuin aloittelemassa sitä omaa niin kuin sosiaalisten taitojen polkua. Joo, toi voi olla vähän semmoinen ehkä negatiivinen ajatus, mutta se voi kääntää positiivisesti silleen, että jos ajattelee näitä ulospäin suuntautuneita ihmisiä, niin ne on tavallaan kehittynyt tiedostamatta, että ne ei edes tajua sitä työtä, mikä ne on tehnyt sen eteen. Ja sen takia, sit kun alkaa tietoisesti kehittää näitä juttuja vähän introvertimpänä, niin sitä on lopulta mahdollista päästä paljon korkeammalle. Just näin, ja muutenkin niin kuin introvertit, mä itse nyt en ole mitenkään super introverttinen, mutta mä oon alkanut ihailemaan introja sen takia, että kun ne on niin keskittyneitä ja semmosia, tietysti, systemaattisia, niin niiden eteneminen on usein valtavan nopeeta, kun ne oikeasti ottaa sen asiakseen. Ja muutenkin just niin kuin sä sanoit, hyvä, että niin kuin, se voi olla positiivinen juttu. Että se ei ole välttämättä negatiivista, että sä oot jotenkin ennässä jäljessä. Koska kun ihmiset alkaa kehittää näitä taitoja, ne ottaa semmoset ulospäin suuntautuneet tosi nopeasti kiinni. Eli tavallaan siitä välimatkasta ei kannata todellakaan lannistua, koska se on käytännössä paljon pienempi kuin miltä se oikeasti ehkä niinku vaikuttaa. Mut joo, hei, me ollaan tässä löpisty jo yli puoli tuntia, niin mä ajattelin, että vois pikkuhiljaa alkaa lopettelemaan. Onko se nää mitä ajatuksia, mitä sä haluaisit jakaa vai lopetellaaks? Joo, no aika hyvinhän noi aiheet tuli tässä käytyy. Joo, kyllä hyvä, hyvä meininki. Tästä tuli hyviä pointteja esiin ja toivottavasti niin kuin lukijatkin on kokenut nämä hyödyllisenä, että niin kuin heittäkää vaan jotain keskustelua tuohon alle, jotain kommentteja. Ja tosiaan magiatio on, että pääsit mestoille, että aina mukava päästä jauhamaan näistä itsevarmuusjutuista. Joo, oli tosi siistiä olla. Kyllä, all right. No mut hei, lopetellaan, että niin kuin kiitos kaikille kuulijoille, jotka on jaksanut kuunnella tähän asti. Ja tämä pieni mainos loppuun, että jos on tosiaan niin kuin haasteita näihin niin kuin sosiaalisiin tilanteisiin, sosiaaliseen itsevarmuuteen liittyen, niin tsekatkaa tämmöinen kuin www.eroonujoudesta.fi. Siellä on tämmöinen sähköinen kirja, minkä mä oon joskus tehnyt, että siitä on tosi moni löytänyt apua sitten näiden haasteiden ratkaisemiseen verrattain helposti ja nopeasti. www.eroonujoudesta.fi, check it out. Mutta joo, tosiaan, kiitti ja eiköhän lopetella. Se on moi moi! Moro!